Onpa komea auto, hei. Paljon kuluttaa sataselle bensa. No kyllä se mitä se kuski nyt vie, niin kyllä se 2 litraa menee satasella. Moro. Moro. Heitte golf. 9 reikää reikäpeli. Kullo Golf. Ykkösväylä 250 metriä. Meidän lähtöaika on nyt. Antti oli tuolla Tiilässä, tuli tuon Rangelle huuteen, että meidän lähtöaika on nyt. Me ei mitään kelloja kattella. Lähdetään sitten kun halutaan. Nyt me lähdetään. Antti saa aloittaa sen kova äijä. Ei tarvi olla mikään Juomapanos molemmille. Olisiko se? Noniin. Tämä selvä. Yes. Oho! Ihan hommi heti alkuun. Four. Sieltä haettiin niinku isoa kalaa ilmeisesti. Se lähti tonne. Sprovikka luuli olevansa range-pallolla. Se meni nyt vähän pikkasen väärään osoitteeseen. Pikkasen. Mä ajattelin tänään mennä all in. Roni meille siitä, miten meidän pitäisi lyödä. Eikö Antti ottanut viimeksi? Otin. Mä otin molemmilla kerralla. Rankasti. Vieläkin vähän kipeät paikat. Nyt niinku leikkiä. Ei se mitään, se on ihan... Yes sir. Se on siellä koivun takana. Tuolla noin. No belee. Pede. Eiku, tuolla. Noniin mestari. Ranteet kipeät mut ei golfista. Täältä Rootopista. Ai niin, äijällähän on uusi hanska. Oli muuten. Mikäs, onks hyvältä? Tuntuuks hyvältä? Ihan aika hyvä grippi. Sä voit testata tästä. Tässä on tämmösiä nypyköitä. Tutut jostain muualta golfkentältä. Ihan mintti. Ai. On se. On hieno. On se. Äijät pilaa mun videon noin törkiä. Ai niin, tää on nyt Nikon video. Vähän on korkeatasosta peliä tänään. Kauhea kynttilä, se oli hauska juttu, hei. Tää golfi on hauska laji, tervetuloa. Tää on mestareiden laji. Mulla oli 120 matka, rauta 9, se on tossa greenillä 7 metrissä. Antilla on eka pallo ulkona ja tosta lähtee 4. lyönti 100 metristä. Oikein kuuluu tommonen. Vikkas vähän takasta. Lautaa. Mä joudun laittaa sensurointinapit pohjaan. Pekat 5 minuuttia. Pistää tähän K16 tähän jaksoon, niin se on silleen... K16, mutta mä laitan aina K8. Antti löi taas greenille, missä se oli, vähän tällaisen raskaan pallon. Ja onko se nyt sitten 5. lyönti lähtee tosta? Sieltä lähti. Ei vitsi se käänne. Vähän vielä on kesää jäljellä. Tule. No, kyllä se on saat. Ai nyt kun se yllättyy. Ota pois. Viimeksi tämmöset kuvattiin ekalla pois. Niin oli. 1 up. Kyllönen. Tässä me nähtiin viimeksi se käärme. Pikkukyy. Onkohan se kasvanut kesäaikana? Varmaan. Jos ei se on jäänyt autolle. Kakkosväylä, 160 metriä. Par 3. Hienon näkönen. Tässä ollaan ihan jees. Lyhyt. Ei lyhyt. Onko paljon? Muutama metri ihan tosi. Oliko sortti? Mihin se jäi? Mä otin videoon. Se jäi siihen etuforelle tai ihan siihen greenin etureunaan. Joo. Se on aika hyvä puoli. Korkea draw. No ei, se on aika... Se on kyllä aika tuttu. Ron Berryman rauta 9. Ei riitä. Nyt
siellä on takavaara-alueella jengi. Häh? Tuutakaa jos lähtee kylkiään. Joo. Ai. Pikku koukku, tohon kriinin vasempaan laitaan. Ei minkään näköisiä ongelmia. Kapteeni Airista. Pehmeät kädet. Näytä sitä suutta hanskaa. Mikä se on? Varmaan joku grip. Griplex. Tässä lukee mulle. Nahka. Taitaa olla. Griplex. Tää on semmonen tuote, että tässä ei oo kerrottu, että mitä tää on, kun tää on niin laitonta. Ajan vähän. Ihan lippuun päin. Vähän jäi. Vielä kesä. Se on hyvä, että se on vajaa. Ei mene biitsille. Lyhyet kommentit. Lyhyet kommentit. On muuten keleä pidellä. Se on hyvä kommentti, kiitos. Hyvän näköinen alas jo. Ai, Vähän meni. kiss. Aika hienosti osu lapa. Onko jotain uusia mailoja? En mä muista mitkähän maalat. Kyllä oliks nää viime kerralla? Mä en muistais enää. Ainakin toi on ainakin uusi. Me oltiin toukokuun lopussa viimeksi. No näähän kaikki taitaa olla sit aika lailla uusi. Kunnon kamaa. Kunnon kamaa, joo. Eikö se vähän Nyt sä jätit homma itse. Sieltä lähti pari kuttia. Aika hyvältä näyttää. Miten nää on näin luja? Menipä pitkä. Terve. Joo. Tää oli kyllä virhe muuta, ettei ole käynyt puttaamassa. Otako pois? Ota pois. Iso virhe. On kyllä. Nää on ihan hemmetisti nopea. Kato. Oi. Paluu putti aina. Se on. Ylämäki on jees. Tuossa toi 5 € tii. Tehdään vaihtokauppa. Kiitos. Oho, mulla on äänestää puhetta. On hienoa. Ui. Kiss. 2 up. Seuraavaa reikää ja kyllä on greenit todella jiiris. Kiitos Kullo Golf. Tää on mahtavaa palvelua, on todella nopea. Alas jo. On ihan keskellä Vielä alas. On aivan hyvä. Kolmosväylä 445 metriä, par vitonen ja Ron ihan keskellä kehää. On tilaisuus. Mä en kyllä nyt keskellä vettä. Menikö tästä vielä? Joo. Ei se mitään, mä lähden silti, en mä mailaani muuta. Kyllä mä täällä Nyt on vähän show-elementti. lähdetään vetää kuule isolla kaverilla, niin sellaista pientä slicein tynkää tonne. Toivon vasemmalta puolelta sieltä semmonen kiva pizza. Ehkä lyöt tonne tietenkin. Semmonen kiva pizza. Hei sinne! Miksi mä vedän nyt näitä hihaa? Siellä ollaan lammes molemmat ja saadaan droppaa vielä tähän. Ihan täällä lähellä. Hei. Mä pääsin pikkasen pidemmälle kuin Niko, mutta ei siitä nyt ihan hirveesti oo apua. Nyt oli kyllä Oli kyllä surkea. nyt oli multa kyllä kaikki aika taktinen virhe. Mä olisin pitänyt pelaa tonne väylän kautta, kun mä olin kerran menossa 3 perille. No ei mitään. Joskus tulee taktisia virheitä, tuli huono lyönti, huonoa paikkaa. Hyi. Alas. Ja siellä on keskellä kehä. Väylää, joo. No niin. No, lopputulos. Lopputulos. Niitä jok. Hyvän näköisesti lähti. Se on vaan mittani ohi. Oi. Ihan tohon poren reuna. Tiet voi pyyhkiä ottaa. Ai se pyöri takas.
Joo, se on tossa mun pallon vieressä. Tää mennään käsi kädessä. Sitten lähti Ron ja Greeni osumaan. Omit. On se. Autiotalo. Oi. Kauhees jiiris. Kiva kutittelu. Pelkkää virkku. Ai. Niinku koko elämä viime aikoina. Pelkkää virkku. Mulla oli 103,4, löin rautakasin tai duffasin sen tohon ja nyt 5-6 ja johonkin tonne alueelle ja Antilla tässä. Iskun paikka. Sitten lähti ja aivankin. Ja Ron laittaa. Oi. No mitä? Se vaan juoksee. Niin meillä on tää nyt maailmanluokalla. Voittoputti liikkeellä. Tasan meni. Hyvä parsa. Come on. Thank you. Griplex toimii. Toimii! 2 up tilanteessa 4. väylälle ja 4. 468 metriä pitkä parvi tonne. Eiks niin? Kyllä. Ai hirveäs jiiris. Oi. Nyt hukku kyllä selostamolta. Oikein tonne puitten väliin. Siellä on vesi, jos ei se löydy. Se löytyy, se on sellainen. Lähti kyllä mielenkiintoinen. Ei ongelmi. No problem. Mikä asuinalue Kirkkonummella on eniten ajaski? Jesterby. Pro. Mä oon asunut siellä. Rivitalo. 97,5-4. Mitä? Ui! Ja keskellä väylä. No problemo. Oli kyllä. Kiss. Sieltä ja pikku quick hook tekniikalla ja kallion kautta keskelle kehää. Äijä käyttää kyllä hyväksi näin. Se oli riittävän hyvä. Joo. Koska se olisi voinut myös olla osumatta siihen kallioon. Joo, silloin se olisi ollut vielä vähän parempi. Niin. Vai hyvä. Keskellä kenttä. Ei oo. Oikein kunnon koukulla. Menee puff. Jaa. Jep. No sitä mä en tiedä, tää ei oo mun kotikenttä. Ei kun mä puhuin siitä kumista. Ai vittu. Ai. Te pilaatte tän mun kanava, tää mikä törkykanava. Tärkyiset jutut. Ron Bergman, paljon sun golf outfit maksaa? One by one. Aloitetaan kengistä. Ai kengistä. Du Superstarit. Onks piikkejä? On. Mä uskon näytä. Mut ne on semmoista kontekstikamaa, että niitä ei voi näyttää nyt. Onks ne Ne on niinku special Onks made for plus 100 kiloiset golfarit. Okei. Niitä Ne ei on voi- niin ne on niinku- pitkät teräspiikit, et Niitä ei voi nyt näyttää. ei oo golfliiton hyväksymä. Sit on Karvanen jalka. firman sukat. On kyllä Mikä tää firma? Rotorplay. Priceless. Ne on niinku kans testi numero 1 mallit. Sitten on, Sano nyt joku hinta. no ne on 29,90. 3 pari. Priceless. No se on. Kolme pari 29,90. Sitten on rukka. Eikö oliks nää rukka? On. Golfpökät. Fajalt saatu. Priceless. Niin kauan kun nää on ehjät, niin nää on hyvät. Näistä vähän mun mielestä Toi näyttää siltä, että rupeat esittämään. Näistä rupes vähän repsottaa täältä haaroista, mutta Se on. ei keskity Ei siihen. Kaikki ootte odottanut tän hanskan esittelyä. Tää on priceless. Gripster. Eiku Griplex. Griplex. Käärmenahkaa. Tässä on tämmöset näpykät. Anna mä koitan vähän. Koita. Tässä on niinku sekä tuossa kämmen puolella että rystypuolella niinku näpykät. Siis tää on vähän niinku olisi sellainen iso sisilisko kädessä. Juu. Ja mulla aika useasti on. Ai vittu. Sitten on
Shiraz Invitational T-paita. Mikäs tää Shiraz Invitational? Tämähän on se Suomen hävyttömin golf-kilpailu. Ai niin se on se, missä Länsiväynässäkin kirjoitettiin. Joo. Joku Ja golfiystävä. sit Shiraz Invitational kirjoitti vastineen siihen, Joo. että saa soitella. Jos on niinku Ootko sä soitellut? Mä en oo soitellut, mutta se... Siis mä en eikö tiedä, se ollut sinä, joka se kirjoitti? Mä luulin, että se olit sinä. Se oli anonyymi. Se oli anonyymi. Onko sulla vyötä? Ei oo. Hei, Mulle ei oo rahaa semmoiseen kunnon vyöhön, niin mä oon päättänyt, että mä menen ilman. Mutta mä en nyt täytä... Mä näytän, että näissä housuissa on tämmönen gummi täällä sisäpuolella. Ei tarvi vyötä. No tota mä haluan kokeilla. Mutta jos mä... Hei, kalsarit! Kalsarit on Dressman XL:stä. Dressman, totta kai. Man underwear. Joo, no se ei oo Dressman, niin ei oo kyllä. Se on kyllä ei oo mitään. Mitäs muuta sulla? Mulla on Oakley aurinkolasit. Mikä malli? Aviator. Ei oo Aviator, kun nää on crossrangeit ja tää malli on siitä spessu, että näitä ei saa enää. Ja shoutout Fenno Optiikka Tapiola Minna laittoi mulle nää tilaukseen varaosissa. Kun mä sanoin Minnalle, että mä haluan tän malli. Ja se sanoi, että näitä ei saa enää. Sitten mä sanoin, että kun niitä on nyt pakko saada, että tää on ainoa malli, mitä mä suostun käyttää. Niin se tilasi varaosissa nämä lasit, kasas mulle ja möi niinku kokonaisena. Ja paljon maksaa? 180. Ihan perusaurinkolasin hinta. Ja sitten on vielä... Sitten on Skeba, firman lippis, Rotorway. Se on lentokone vai mikä toi on? Joo, just se. Hydrokopteri. Silvoja ja hangos ja jäälauta. Ja kesällä ja talvella, milloin vaan. Ja se ei oo maksanut mitään. Se on markkinointituote. Kyllä yrittäjä aina maksaa. Mä kävelen niinku... Mä kävelen vaan mainostelin. Tää on nyt siitä hyvä, että yhtään hintaa ei tullut. Mut arvioidaan nyt, että alle 100 000. Reilusti alle 100 000. Varmaan päälle. Pikku kimmotuksella ja hirveä reikä tuli pallo. 152 oli välilyönnille mitta rautakutosella ja ei oo ihan sellainen. Sitä tuntuu, että oli maailmanluokan fiilis. Nyt on vähän semmoista tämmöstä vetämisen kanssa. Ja sinne ja aivan hyvä lyönti. Välilyönti tohon 100 metriä. Ron kuva ulkopuolelta laitto metri. Paljon siinä on? Ja Pirkkoa taas. Pirkkoa. Tossa on mun pallo, siinä on 2 punaista viivaa. Se on raskaan. Kyllä se antaa nyt Nyt antaa siimaa. Nyt antaa vähän. Nyt sä annoit kyllä mulle aika paljon siimaa. 104 metriä. 5-4 vetkä ja siihen 15 metriä. Mä leivoin pikkukissan tohon oikealle foreille. Mulla oli 111 matkaa ja löi liian hiljaa ja vähän sellaista ja tällaista. On tämmöistä armeijagolfia. Vasen, oikee, vasen, oikee. Kiss. Eikö armeijassa ollut vaan vasen? Mä en kävely armeijassa metriikään, mä menin vaan autolla. Mä istuin vaan panssarivaunun kyydissä. Mä oon kyllä suht vakuuttunut, mä olin yksi Suomen huonoimpia sotila. Mut ylennettiin niitten pahin virhe, mitä ne on tehnyt. Okei. No ne on nopeat, mutta ne ei oo noin nopeat. Sitten lähti. Aika hyvän näköinen on. Mut vielä siinä on kyllä se pitkä matka. Se on siinä niinku paikka. Aivan hyvä siltamatka. Oli se ihan ok. Tää on paha lipun paikka. Todella vaikea. Se kääntyy heti tuon lipun jälkeen. Joo, niin jo. Tässä kummun päällä. Kyllä tässä vielä on ihan kesää jäljellä. Oliko se pirkkuputti? Oli. No niin, häijälle tulee ihan hyvä. Joo. Otas. Olipa tuolla. Oho! Oliko tosiaan? Kyllä on nopea. No hyvä, että mä en ole ainut, joka yllä. Just ton kummun päällä. Jep, se on just siinä. No, mutta tää oli ihan ylämäkeä. No niin. Sitten jos laittaa, niin
Sai Seija vihdoin. Oi, kiss. Kiskis. Ja kesähän on jäljellä. Kesähän on. 4 reijän jälkeen tilanne 1A. Hyvä kun on kam. Hyvä oli. Vitosväylä 310 par 4. Ei, mitä helvettiä nyt tätä. Antti keskelle kehää. Hieno lyönti. Kiitos. Rauta 2. Rauta 3 oli. Mä luulen, että rauta 1. No se olisi vähän kyllä. pehmeä. Se on pelimiestä. Mulla on talismaa. Vanha kunno. Talismaani. Talismaani. On se upea. Kommentit. Talismaani keskelle kehää. Just näin. Ihan kunnon kama. Ihan kunnon kama. Varmaan johonkin harjoituksiin menossa. Kopteri taivaalla. Ronilla unohtui pelit kokonaan. Hyvä lyönti keskelle kehää. Ei ongelmi. Hieno veto. Se on liian pitkälle. Siellä se on. Platformi. 103,2. Jyrkkää ylämäkeä. Laitoin rauta 7, se voi olla, että se on vähän pitkä. Ei se pitäisi aiheuttaa mitään toimenpiteitä. Antin 117. Pikkasen vasemmalle. Pitäisi olla aika pin high. Kyllä. Varmaan aika samoin mestoilla varmaan. Oo. Show jatkuu. Show jatkuu. Näyttäisi oleva. Nää on ihan sikanopeet nää greenit. Mä oon ihan kuistin näiden vauhtien kanssa. Nyt on parempi vauhti. Kato miten hiljaasti laittaa. Hyvä. Se on valmis, kiitos. Kiitos. Ota vaan lippupa. Eli nyt on even Steven sitten. Eiks niin? Joo, peli on taas. Menee. Peli on tasa. Kullo on nopeat greenit. Ja Kyllönen. Kullo on greenit vielä vähän johtaa. Mut hätä ei ole tämän näköinen, koska mä osun kuitenkin palloon sillä putterilla, niin kyllä tää vielä löytyy se vauhti. Se siitä vähän vaan kiss. Kutosväylä, par 4, 285 metriä. Kato, otti sieltä vielä pienen. Otti kyllä. Pienet kutittelut sieltä. Ja Antti keskelle kehää tuohon väylä oikeeseen laitaan. Ei minkäännäköistä ongelmaa. Siinä lähtee iso lokki. Ei lähde isolla. Sijoitus drive. Krypton drive. Vanha kunnon Krypton Drive. Ja Pelelo. Mitä laitoit sen rauta ykkösen sinne? Joo, mä laitoin rauta 1 sinne. Kovaa kamaa niin sanotusti sun sanoja lainaten. Pikku baby fade sinne. Toi ei ollut kyllä mun sana, toi baby fade. No se ei ollut. Mä en tiedä mitä semmoinen tarkoittaa. Tulee hei kova kisa vielä hei. Meillä on tasapeli tässä näin ja kutosväylä, niin tässä voi tapahtua ihan mitä vaan. Tää on vielä peli auki. On. Ron on Peuramaalla oppinut aika nopeaksi pelaajaksi, niin ei kerkeä laittaa rekkiä pohjaan, kun siellä on kuti jo ilmassa. Se oli lipulle alas, että tossa on 4 metrissä ja kauhees jiiris. Kyllä se äskeinen bogi pitää ottaa takaisin. Miltä se tuntuu olla noin hyvä pelaaja? No kyllä tässä ollaan vähän niinku semmoisessa, tää on vähän kuin semmonen ensirakastuminen tai se ihastumismoodi. Taas mä oon semmosessa pienessä pallukassa itteni kanssa. Et vielä ei olla lähes niinku Eurooppa-tourille kyllä, että käydään harjaa noin finitourit ensin alta pois.
Harjat tukkas. 84 metriä ja 54 asteinen vetke ja 58. ja on hyvä. 5 metrissä. Jompa. Mika on kyllä antelijalla päällä nyt. Nyt sä oot kyllä. Ei oo ollut edellisissä peleissä, niin ei ollut kyllä näin antelijalla. 79 metriä oli matkaa. Löi vaan liian hiljaa. Olisi pitänyt vaan lyödä 85 metrin lyönti. Sitten se olisi ollut hyvä. Jätin sen tohon etuforeen. Tässä on vielä vähän kesää jäljellä. Come on! Vermos. Kyllä ne on vaan liukkaa. Rautakasille, pikku chippiputti ja tosi hyvä. Kyllä nämä on todella liukkaat. Meni aika pitkäksi vielä, siinä on tekemistä. Ei. Ihan liian kova tohon. Hyvä paari kuitenkin. Ai. Otas. Otas. Se on siellä, kiitos. Kiitos. Oi. Se on sitten eka kertaa. Paikallinen Kingin johdon asema. One up. Antti johtaa. 1 up. Tai mä oon niinku 1 down, jos se silleen päin. Vähän sellaista tällaista, mutta ei mitään. Show jatkuu. 7 väylä. 325 metriä pitkä. Par 4. Paikallinen monster. 243 toi koivu tuolla kaukana. 30 niin. Joo, no mä vedän tohon 100 tupperolle. Just siihen se on 230, se on enemmän kuin mint. Ron keskelle kehä. On se kauhees jiiris. Oh. Äijä on jiiris, lyönti on jiiris. Kaikki on jiiris. No. Se on tikissä kuin Tiger Woods. Tikkari. Ups. Antti lähti vähän oikealle. Vähän. Tällainen baby fade. Tai just semmonen. Come on. Hyvä on. Kryptodrive. Mä laitoin Kryptodrive siihen keskelle kehää ja Antti rupesi järjestämään pientä show-elementtiä. Joo, se oli Mutta tuollaisella ihan kevyellä vaan, ei ollut paha. Pikku baby fade tonne. joo, ekalla pallolla pikku baby fade tonne oikealle. Kyllä se sieltä saattaa löytyä, niin mennään vähän kurkistelemaan. Jos ei löydy sitä, niin ehkä me löydetään se Jalliksen veni. Tuolta löytyy Antin pallo oikeet. Se joutuu ehkä ottaa vähän hattuun kouraan. Nice. Vielä on vähän kesää jäljellä. Nyt on tilanne päällä. Onks 3. kerta kun saa asettaa? Joo. Kauhea veto. Oi vitsi, niin Oli se oikein maailma. oli. Mä löin ton greenille ja Antilla oli vähän show-elementtejä, niin se on tasan peli. 8 väylä, 127 metriä. Ron. Ja keskelle kehää. Pitäisi olla aika hyvä. Joo, kyllä. Kunnon kamot. Hyvä on. Liian pitkä. Onko? Ei joo. Se on just tais mennä, Se oli brändin mukainen pintaliipas. Ai niin, mulla ei ollut palloa, kun mä vedin kaikki äsken. Laitetaanhan tohon lähelle. Rauta 8. Oho! Laitetaan lähelle seuraavaa T-boxia. Mihin se meni? Ai, vähän tonne Skutsin vasemmalle lähti.
Porle. Varapallo. Varapallo. Aika mielenkiintoinen. Siisti lyönti hei. Makea oli. Osuma oli. Parempi. No se menee reikä. No ei Se kaukaa. oli ihan hyvä. Tollas lähdettiin hakee. Pikku katteen taas tulla tuolla ykköseen. Niin boksiin vai? Eikö se meni tänne vasemmalle mettään? Se on siellä tiellä varmaan. Se meni tosta punaisen boksin linja. Terve. Täytyy. Onko se siinä? Onko siinä? Oh! Aika oikeassa olit, kun sä sanoit, että tässä se pitäisi olla. Mutta ei tää kyllä mikään herkkumesta. Täältä löytyy. Tää ylös Ron! Koht kolisee! Mulla on just päkikin tossa. Mun on kyllä pakko siirtää tuo mun back. Mä voin siirtää. Kyllä me saadaan tästä toiminnallista elämystä. Raffigolf. Nyt on kyllä oikeesti. Nyt ollaan niinku raffimestoa. Siin. Mielenkiintoista tässä semmonen takajalat pantsi. Vielä on vähän. Jos mä tän saan sisään, niin jumala mä annan sulle tää bemari. Joo, eiköhän Raffigolf. raffi meini. Otetaanko ylös? Joko riittää? Kyllä tää alkaa riittää. Päästään eteenpäin. Kiitos. Ei kun yksi up. Yksi up. Mä johan. Mä löin tän greenille ja edellisen greenille ja tää oli show-elementtiä Antille. Niin mennään tohon ysille. Jännittävässä tilanteessa. Ron, teit sä Birku? Ei, mä tein harjoittavasti paarin. Mulla on vieläkin se edellinen. Tai kaksi väylää edeltävää, niin se bogi vielä kismittää siellä. Kaksi paaria sen jälkeen. Onks tää niinku kaikki aikojen kierros? No ei tästä ihan. Harmi kun ei olla saatu kuin avaukset nauhalle. No mutta ei se. Peli kulkee, niin se kulkee. Kyllä. 9 väylä 350 metriä. Onks näin? 3.30 näyttää toi. No niin. 330 metriä. Korjataan tulla. Se on kyllä kauheen siiris. Hyvä veto. Kattokaa nyt tätä. Hieno veto. Iso lokki. Ja iso lokki. Ja Iso korkea lokki. tii ja sit lähti. Ampu tulee. Come back. Ei tarvitse tulla. Mutta eikö siellä ole tila? On se tila. Onks sulla ne teipit? Ne Mulla on teipit tossa. näytä. Se on kyllä vähän nyt kärsinyt jo. Okei. No mutta Siinä on ammuttu. Ajaa asiansa. onks ne hyviä tuotteita? On, siis on ihan käyttöä. Suojelee ainakin, jos ostaa uuden driverin. Niin Mikä Sky? Sky Marksi. Okei. Taivas, mikä se on tuo suomennus? Taivasrajat. Taivasmarko. Taivasmarkku. Taivasmarkku. Taivasmarkku, joo. Mut toimiva. On toimiva tuote kyllä. Ei muuta kuin jätkille terveisiä sinne vaan. Asia. Pitäisi olla ihan jees. Mä uskon, että mä Antil pienet show-elementit. Tuolla näkyy kiven ja männyn takana näkyy mies. Toivottavasti tää pallo ei tunnu naama. Hienosti lähti pallo. Kauhea lyönti. On se kone. On. Kiss. Kaikkien aikojen lyönti. Vamos. Näitkö sä, Ron?
On se kova äijä. Se on ihan virkkupaikka. Nyt sitten kaikki usko ja toivo mulla tohon siihen, että se ei valunut tonne katajan juureen. Mihin sä löit? Onko sä reiäs? Green bonus. Mulla tuli taas yhteys katto. Sun täytyy antaa nokkoa vähän tolle kärrylle. Niin täytyy huomaa, että alkaa voitelu ole käytetty. Kaikkien aikojen lyönti. Loistava veto. Mitä? Sisään. Häh? Terve! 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 Aika siisti. Semiraffi Antti laittoi tuolta. Se oli kyllä Ihan mestarillekin yllätys, että come on. Missä sä oli? Siellä jossain forella. Tuolla missä mun rekko. Joo. Hiekkanen pelasti. Oli kyllä hieno. Tule. Jäi se oli lyhyesti. Vähän. Pikkasen korkea pomppu. Parras vähän. Haluatko Soni ottaa tuo? Slagsti. Joo. Ei ainakaan jätä lyhyeksi. Ei se kääntynyt. Ei se kääntynyt niin rajusti. Ei jättänyt vajaaksi. No, meillä on molemmilla tässä vähän homma. Asenne ratkaisu. Come on! Se oli siinä. Kiitos. Kiitos. Kiitos paha. Kiitos. One up, Mika vei. Tää oli hyvä matsi. Ottakaa se luuri. Nyt soitetaan jonnekin. Mahtava juttu, että katsoit videon loppuun asti. Ja kiitos Antille, kiitos Kullo Golf. Kiitos Ron, upeat peli. Ja Antin kanavalla jatkuu ja seurataan vähän Ronin esityksiä. Kiitos! Ja hei, ensi kertaa ja muistakaa tulla kattoo toi Taka 9 reikäpeli. Tää on uusi reikäpeli mun kanavalla.